No niin, moikka taas. Mä ajattelin tehdä nyt toisen vlogin. Tämä on vlogi. Ja mun on nyt pakko taas avautua. Koska viimeksi mä sain todella hyvää palautetta, kiitos siitä. Ja nämä on ihan asiallisia videoita kyllä. Mä en mitenkään sorvaa tai herjaa ketään ihmistä. Mä vaan puhun siitä asiaa. Että tiedoksi vaan niille, jotka on kattonut näitä videoita. Niin mä nyt ajattelin tehdä niin kun, jokaisessa videossa 3 aihetta. Ja tänään mä puhun tämmöisistä asioista kuin mitä mieltä olette siitä, että monen vuoden ystävyys menee poikki naisen takia, että kun kaverit ei hyväksy naista. Tämä koskee erästä henkilöä, joka liittyy edelliseen videoon. Mä en nyt sano nimeltä, koska mä en halua joutua tästä mitenkään vaikeuksiin. Eräs ihminen on nyt tässä päivien aikana halunnut pilata tai katkaista välit mun parin kaveriin. Ja syy on se, että ne ei hyväksy sen tyttökaveria. Mutta eihän se ole syy siihen, että monen vuoden ystävyys menee poikki. Sitten, että ottaen huomioon niin tämän tytön niin nimeltä mainitsematon tyttö, niin määräilee tätä henkilöä ihan suoraan sanottuna aika helvetisti määräilee sitä, että hän ei saa tehdä mitään, hän ei saa viettää kaverittansa kanssa aikaa. Hänen on oltava sen luona koko ajan. Ja jos tämä henkilö on sitten ollut jonkun luona, niin tulee puheluita, että missä oot ja koska tuut. Ja se on helvetin ärsyttävää. Ja toivottavasti nämä 2 tulisi, ainakin toinen tulisi järkiinsä. On niin oikeasti raivostuttavaa ihan oikeasti. Mutta tietä sitten, osa tietää, että niin nämä henkilöt, joista mä puhun. Mutta siis on ihan oikeasti ihan ärsyttää nämä 2 ainakin tämän naispuolisen ihmisen jutut. Et ei voi ihmistä määrätä koko ajan. Ja sitten kun toiselle pitäisi, suhteessa pitäisi antaa omaakin aikaa. Niin koko ajan vaan roikkua siinäkin. Se on aika helvetin ärsyttävää. Että tämän takia mä teen nyt tämän avautumisen. Se siitä aiheesta. Sitten tämä toinen. Mitäs mieltä te olette tästä, että nainen ei anna miehen nähdä kavereita? No se tuli nyt tässä äskeisessä ilmi. Että mitä mieltä te itse olette siitä, että tai se voi olla kyllä mieskään ei anna naisen nähdä kavereita, tai se voi olla ihan toista päinkin. Ylipäätänsä se, että ei anneta nähdä kavereitansa. Tässä voi olla sen tietyn ihmisen seurassa koko ajan. Että se on aika typerää, suoraan sanottuna. Että ei anneta ihmisen tehdä mitä se haluaa, vaan pitää mennä se toisen pillin mukaan. Tossun alla. No, se on sitten oma päätös, jos haluaa olla tossun alla. Mutta, niin, tämä henkilö, niin toivottavasti joskus vielä katuu sitä päätöstä, että menettää hyvät kaverinsa. Koska ihan oikeasti. Se saisi tulla järkiinsä. Toivon niin. Ja aika moni muukin sitä toivoo. Sitten viimeinen aihe. Tai siis
Tää nyt on vähän tämmönen, älkää nolostuka, mut siis tämmöstäkin on käynyt. Niin mä nyt kysyn tämmöisen kysymyksen, että onko sopivaa harrastaa seksiä toisen nähden? En nyt sano henkilöä, mutta kuulin vain juttua, että on niin kun, nämä 2 henkilöä, nämä samat henkilöt, joista mä koko ajan puhun, on tehnyt tätäkin. Ja se on aika vitun noloa. Ja ne vois ihan oikeasti miettiä, että missä ja minkä takia ne niin tekee sitä seksiä toisten niin nähden. Mulla aina itsellä jos pokkaa tehdä toisten nähden. Koska se on ensinnäkin, seksi on 2 ihmisen välistä juttua. Siihen ei kuulu ketään kolmatta ulkopuolista ihmistä edes katsomaan. Ehkä jotkut nauttii siitä, mutta se menee pikkasen niin kuin yli. Ainakin omasta mielestäni. Ja tää pisti kyllä niin oikeesti nämä ihmiset, niin siis mun tekisi niin mieli sanoa ne ääneen, siis ne nimet, mutta mä saisin siitä kumminkin jotain. No, aivan sama, mun on pakko sanoa. Siis, että te tietäisitte nämä henkilöt, niin ne nyt, niiden nimet on Heidi Hintala ja Kimmo Hiltunen. Käykää Facebookista katsomassa. Ainakin tää on tää Heidi, josta mä oon koko ajan puhunut. Niin se on siis, mua vaan niinku ärsyttää koko ihminen, että se niinku ei anna Kimmon niinku olla kaverittansakaan ja se niinku sortaa sen elämää koko ajan. Tää pännii kaikkia siis, jotka tuntee Kimmon ja niinku on ollut sen kavereita. Ja niin. Et mä toivon, että tämän videon kautta niin kun, nekin tajuais, mitä ne niin kun, tekee, koska ei tätä voi niin kun, ymmärtää. Että ne tekee tällaista. Ainakin Kimmo, tai siis Heidi tekee niin kun, tätä, että sitten kun Kimmo on niin kun, muuttunut Heidin seurassa, se ei niin kun, se on totinen, se ei naura. Ja se on ihan, että me kyllä kaivataan just sitä, niin sitä Kimmoa, joka oli niin kuin ei peruskunta tai ammattikoulussa. Että mä toivon, että Kimmo tulisi nyt järkiinsä ihan oikeasti. Ja pyytäisi anteeksi näiltä sen 2 kaverilta, jotka on ollut vuosia sen kavereita, että ne sopis, koska ei tämmönen juttu voi niin kuin lopettaa niiden ystävyyttä. Ei. Että mä nyt ihan oikeasti toivon, että ne 2 tulisi järkeä, ainakin Kimmo. Ja sori kun mainitsin nimen, koska mulla oli pakko, koska teidän on kans, kun seuraatte näitä mun blogeja, niin hyvä tietää sitten, että jos mä vielä puhun niin niistä 2, ja todennäköisesti mä puhun, koska ne on niin semmosia. Mutta tää oli tässä tämmönen aihe, tai tämmönen vlogi tällä kertaa, että katsellaan sitten, mitä ensi kerralla sitten, mitä mä otan aiheita, ja tiedoksi, että mä otan myös aiheita vastaan, että mulle saa, niin kun mä taisin mainitakin siinä ensimmäisessä videossa, että mä otan niin kun, ihan niin kun aiheitakin vastaan, että ei nää niin kun, todellakaan ole, niin kun, että mä itse päättäisin nämä aiheet, ei, vaan että tekin siellä kommentoijat saatte keksiä mulle aiheita, mistä mä puhun ja avaudun ja näin. Yleensä mä avaudun, koska mun on pakko. Niin, mutta kiitos taas, kun jaksoitte katsoa tämän videon ja toivottavasti te ymmärrätte, mistä mä puhun. Koska nää, jos mitkä, niin on hyvä aihe puhua. Mutta
kiitokset taas ja katsellaan sitten, koska taas tulee video. Noniin, moi!